Täytä loppuraportti Business Finlandin asiointipalvelussa. Kirjaudu asiointipalveluun suomi.fi tunnistamisen kautta, esimerkiksi henkilökohtaisilla pankkitunnuksillasi. Valitse vasemman reunan valikosta projekti, josta haluat raportoida. Valitse Täytä loppuraportti. Tutustu huolella raportoinnin etusivulta löytyviin ohjeisiin. Huolehdi, että kaikilla projektin avainhenkilöillä on oikeudet muokata projektia asiointipalvelussa. Tutustu rauhassa raportin kysymyksiin. Voit aloittaa raportin täyttämistä ja viimeistellä sen myöhemmin. Vastaa projektin sisältöön liittyviin kysymyksiin, kuten esimerkiksi, mitä vaikutuksia projektilla on ollut liiketoimintaan. Kerro lyhyesti, mitä projektissa tehtiin, ja vertaa toteutusta hyväksyttyyn suunnitelmaan. Raportoi toteutuneet kustannukset lomakkeelle ja liitä mukaan taloushallinnosta vastaavan henkilön vahvistus. Loppuraportti on valmis. Raportin voi lähettää projektin vastuullinen johtaja tai nimenkirjoitusoikeuden omaava henkilö.